Sinä olet senkin hölmö, jo oli jo aikakin. Tule nyt, anna se minulle. Käskystä, pomo, tässä! Rakastan tätä työtä, pomo. Ja tämä teräsmiespuku toimii kuin unelma. Rauhoitu, se oli vain vitonen. Ensi kerralla käy vielä huonommin. Teräsmies murtosarjan takana. Teräsmiehelle viritetty ansa. Ystävästä viholliseksi. Naurettavaa. Se ei voi olla teräsmies. Mitä mieltä sinä olet, Clark? Hei, te kaksi päätoimittajaa haluaa, että te hoidatte operan ensinäytöksen tänä iltana. Ja muistakaa! Juhlava asu! Hienoa! Nyt voin käyttää uutta iltapukuani. Kaksoisolentonne saa pian kuumat paikat. Tiesin, että tässä oli jotain hämärää. No, piditkö operasta? Mikä sinussa on vikana, senkin ääliö? Onko sinusta tullut mykkä? Älä seiso siinä kuin tatti. Anna minulle korut! Yritätkö huijata minua? Kyllä minä. Hei, pomo! Se on teräsmies! En uskonut tapaavani sinua. Mm-hmm.
tulla nyt. Pidä kiirettä. Sinulle teräsmies! Arvaappa, sainko hyvän jutun. Mikä hätänä, Lapamato? Jäitkö oopperan lumoihin? Unelmoin vain olevani teräsmies. Niin, sinä olisitkin hieno teräsmies. Niin, voihan sitä aina unelmoida.